monia hyvinvointia edistäviä tuotteita. Pentti Lagus saapui esittelemään omaa keksintöään. Hän pyysi 300 000 euron sijoitusta 40% osuutta vastaan saadakseen laitteensa maailman markkinoille. Tämä tuote on 4 vuoden työskentelyn tulosta, jonka avulla hoidetaan ihmisen keho toimintatilanteita niin, että jalkapohjien hermopäätteiden avulla voidaan käsitellä ihminen kokonaisuudessaan. Pentin luottamus laitteen toimivuuteen oli vahva ja hän uskoi käyttäjäkunnan olevan laaja. Tätä jokainen meistä, myöskin te, tulette elämässä tarvitsemaan, koska se pitää teidät liikuntakykyisen. Se on ainutkertainen, ei ole maailmassa toista tällä hetkellä. Kenties jopa valloittaa maailman, mikäli te annatte siihen mahdollisuuden. Mä ilmoittaudun. No niin, käypä kokeilemassa. Pienistä peloista huolimatta Oskari halusi testata laitteen. Onko tullut mitään vammautumisia tai muita koekäytöstä? Ei mulla mitään riskiä tässä nyt. Ei. Onko näitä myyty jo? On joitakin on myyty, mutta myynnin kanssa mä olen niin kuin avuton. Ja turha rahaa heittäminen on myöskin yksi kokemus, jonka mä olen elämässäni ymmärtänyt, että älä lähde semmoiselle alueelle, jota et hallita. Pentin Akuatri-laitteen terveysvaikutuksia ei voinut epäillä, mutta sijoituskohteena se oli haastava. Mä katsoin, että tämä hanke on liian alkuvaiheessa. Me ei pystytä oikein niin kuin arvioimaan tuon laitteen todellista hyötyä tässä tilanteessa. Minä en ole mukana. Kiitoksia myönteisestä asennoitumisesta. Toivon, että te jossain vaiheessa joudutte turvautumaan tämän laitteen merkittävään apuun. En toivo teille mitään pahaa. Kiitoksia. Yrittäjä ei laske työtuntejaan ja joskus yritystä hoidetaan.